Tämä on Ei vahingossa. Äänisarja sinulle, joka et ole kriisissä, mutta et myöskään halua elämän tapahtuvan huomaamatta. Tässä tilassa pysähdymme pienten tekojen ja valintojen äärelle, ennen kuin ne alkavat ohjata elämää puolestasi. Ei ohjeita, ei suorittamista, vain ajattelua, joka avaa tilaa. Olen Kipa, elämänmuotoilija, ja kuljen rinnallasi, kun haluat muotoilla elämääsi tietoisesti. Useimmat elämän suurimmat muutokset eivät ala päätöksistä. Ne alkavat pienistä tavoista, jotka toistuvat niin kauan, että niistä tulee huomaamatta elämä. Harva meistä valitsee tietoisesti elävänsä muutaman vuoden päästä väsyneempänä tai elämässä, jossa vaihtoehtoja on vähemmän. Silti näin tapahtuu yllättävän usein. Ei siksi, että ihmiset tekisivät vääriä valintoja, vaan siksi, etteivät he pysähdy huomaamaan, että tekemättä jättäminenkin on valinta. Minua kiinnostaa tämä kohta. Se hetki, jolloin mikään ei ole rikki, mutta elämä alkaa muotoutua omalla painollaan kohti suuntaa, jota emme ole tietoisesti valinneet. Siksi kysyn sinulta yhden kysymyksen. Mitä pieniä, lähes huomaamattomia tekoja toistat juuri nyt? Ja millaista elämää ne rakentavat sinulle ajan myötä? Tätä kysymystä tutkin työssäni elämän muotoilun ja ennakoinnin näkökulmasta. Tässä podcastissa palaamme näihin teemoihin. Yksi ajatus kerrallaan. Ei vahingossa.